tota, käyty ja lähdetään kolmannelle heitä kierrokselle. Evelina Määttänen erittäin hyviä siellä ulkoradalla, Katarina Limpo ja Annika Hannala myös hyvässä vauhdissa. Ulkoradalla on parasta vauhtia, Katarina Limpo ja Annika Hannala. Nyt nousee Evelina Määttänen, Suomen tilasto kolmannen. Kaksi parasta suoraan finaaliin ja sitten aipavertailu. Tai saista oli Evelina Määttänen nopeena, Annika Hannala kakkonen.